Tervetuloa jouluisen Freisteesin pariin Joosafasta Iisilta morjesta. Tänään esimerkki, kuinka ihan vastavalmistuneessa kohteessa on ongelmia paineerojen kanssa. Elikkä Pukin ja Muorin koulu, nimi muutettu, kunnan isoin hankinta kautta aikain, kruunun helmi kunnan rakennuskannassa. Huomataan asennuksesta, että jahas, siellä on ilmanvaihdon säädöt silleen, että paineerot on aivan liian kovat. Tässä on hienoa, että tässä on vielä takuut päätässä rakennuksessa, voidaan velvoittaa urakoitsijaa säätää ne kuntoon. Ei tämmöiset ja muuten kiinni. Tänä jouluna kuullaan muuten Pentatonixia, acapella-bändi, erittäin hyvä. Kiitos menneestä vuodesta, hyvää joulua ja menestystä vuodelle 2020. Morjesta!